Ei. Kuka siellä? En ainakaan minä. Kuka? Siis se suunnitelma menee näin. Mennään ryöstää tuolla uudelleen, mutta tällä kertaa meillä ei ole aseita, joten meidän pitää käyttää puhevoimaa. Ja sormia. Moi! Moro, moro. Paras kaveri. Moi, moi. Joo. Mä ostaisin nyt tämmösen. Mut kato, kun mulla on Teppo semmonen juttu, että kun mulla ei oo hirveesti rahaa, Niin? voisit sun tälleen parhaan kavereina ostaa näitä puukoja? Okei. Joo. Okei, joo, hyvä. Joo. Tos noin, niin mä saan tän. Joo. Moi. No niin, onpas mulla kyllä hieno häntä nyt täällä. Oli kiva, että... Hetkinen! Ei! Healing spell! Bla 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 bla. Naama! Hyvä video, kun näytät pälpättää. Ja niin oli give me the phone. Au. Onpas hieno häntä. Tässä mulla joo. Mitä viineri? Jaa, onpas hieno häntä mulla. Oli aika hauskaa kun ostit sulle. Hei, mitä?